Menepä kappaleisiin. Moi. Oho. No moi. Niin. Joo. Minkä ikäinen tää on? Vuoden. Joo. Ja alusta asti ollut tää kiihkeys ja pilkkaus. Aika hyvä. Joo. Milloin alkoi tämmönen puolustukseen vivahtava käytös? Ja olisiko minulla siinä ehkä puoli vuotta. Joo. Jäsi. Anna sille viisi. Joo. Tää on vielä uteliasi, se on hyvä asia, koska jos se vaan lähtisi pois tuolta, niin se olisi huomasi. Silloin tää näkisi, että toi ei pysty paremmin. Okay. Nyt se tulee vielä siihen kylpylle ja kattelemaan. Mutta silloin toi unna näkee, että tää on kehitystä. Hyvä paimenkoira. Te ette ole ajatellut, että teidän kuuluu paimentaa sitä. Te olette ajatellut, että sitä pitää kouluttaa. Wow, hyvä!
Rupespa satamaa! Yes. Todella hyvä. Upea, ihana.